Joo. Pidä Suomi siistinä. Ei suomalaiset osaa pitää siistinä ympäristöä. Ei varsinkaan nuoriso. Siitähän sai lukea mediasta, kun Helsingin päässä oli pieniä pippaloita puistikoissa nämä nuoret pistänyt pulinaksi siellä. Ensin nämä roskataan ja sitten kännätään. Semmoiset alaikäiset jumalauta. Yli 2 promillen kännissä sitten. Ja poliisit joutuu niitä kuskaamaan johonkin suojaan. Ja voi herran jestas. On se kyllä mennyt maailman sekaisin. Että niin, ennen kuin koulut alkaa, niin sen kunniaksi täytyy vetää kunnon känni. Joo. Kyllä minä luin eilen tuolta iltapäivän lehistäkin, että voi herranen aikaa. Alaikäisiä, niin ne on täysissä kännissä jumalalta, että mitä ne oli yli jossain 2,5 promillen kännissä, niin ne on ihan tajuttuvuuden tilassa. Oi, oi, oi. Minkälaiset vanhemmat niillä on? Samanlaisia tietysti, niin pennuista on tullut samanlaisia. Joo. Tsikaillaan ja oksennellaan pitkin. Voi, voi, voi sentää. Ja sitten noin yleensäkin. Se niin sanottu nuoriso ja sitten siitä se nuoret aikuiset. Hieno nimitys, nuoret aikuiset. Ne on menevästä sikailijoita onkin. Kun kahtelee noita kaikkia tapahtumien paikkoja, niin kyllä on törkeätä Helsingissäkin nimenomaan. Joo. Joo, sitten ruvetaan kahtamaan yksi koulupoika, niin se oli olevinnaan päissään. Kyllä se varmaan on sitten ollut 2 muuta poikaa ja tyttö. Se tyttö tänäs tuohon pusikkoon sen pojan jumalalta ja lähtivät jatkamaan matkoa. Mutta se tuli takaisin kahtamaan ja nykimään sitä pois. Niin sitten se jää tuonne tuo maski tuonne nurmikolle. Herranen aika. Siinähän tulee luottotappiota, kun joutuu uusia maskia ostamaan, niin kyllä tuonkin olisi voinut ihan hyvin pestä. Joo, kyllä. Hyvin pessö, niin kyllä sitä voi käyttää. Ja tälläkin nuorella miehellä, joka on olevinnaan päässään, niin sehän on tuossa leuvan alla. Se on niin kuin kaula huivina sillä vaan. Kyllä minä sanoin, että on mennyt syntiseksi tämä touhu. Ja kaikki päättäjät siellä Arkadianmäellä, ne hyväksyy tämmöiset jutut kaikki. Ja kaikki sosiaalitantat, niin nehän hyväksyy nuorison touhut kaikki. Ei se muuten tämmöistä olisikaan. Joo. Kyllä, ne on kerta kaikkiaan on mennyt pieleen kaikki kasvatusmetodit sun ne muut. Oi. Se on tosiaan kauheata kahta, kun noita iltapäivän lehin sivuilta, kun noita Helsingin puistikoissa, kun ne on pitää noita juhliaan. Vanhemmat ja vähän nuoremmatkin ja voi perkele sitä siivoa, mitä siellä on. Se pitäisi jättää ne siivoamiset, siivousfirmat, niin ne ei siivoas ollenkaan. Annettaisiin, oltaisiin muutamaan viikkoon ne paskat siellä kaikki. Mitenköhän siinä sitten ruppeisi turistit kahtomaan vähän aika alta kulmiossa. Joo.
Tämmöistä touhua, kun menisi tuonne Kauko-idän maihin tekemään Kiinaa tai tuonne Malesiaan tai muualle sinne, niin sieltä ei tulla ihan heti pois, kun ne heittää roskia. Siellä on pystytty koma laki, vaikka siellä muuten sitten on kaiken näköistä, niin, mutta tämä roskauskulttuuri, niin siellä on pistetty vyötiin sen kokonaan. Täältäkin, kun menisi nuoriso hillumaan sinne Kiinaankin, niin ne ei tulisi ihan heti takaisin sieltä. Saisi tehdä nuo suurlähetystys kovasti töitä, että ne pennut saataisiin pois sieltä. Ja muut ihmisetkin, niin voi hyvää tavata. Voi hyvää tavata. Miksi minä näitä huokaan? Joo, täytyy katsoa nyt tuota, jollekin sanoa sitten, että hakkoo tuon tuolta nurmikolta tuon maskin. Minä pesisin sen ja pistäisin talteen vielä ja tiedä kuinka hyvin se suojaisi oikein deltasta ja kaikista muultakin. Joo. Kyllä. On tämä maailma mennyt sekaisin. On dodisesti. Ja ne on tosiaan nuo tekopyhät siellä sitten ja viisaat, kun ne oikein ne puolustaa, ne hyväksyy tämmöisen nuorison toiminnankin. Ne saa juvan Jumalalta alaikäiset viinaa ja kaljaa niin paljon kuin sinun sielu sietää. Joo. Ei perkele ollut silloin ennen vanhaa, niin ei ollut. Opettajillakin oli jonkinlainen sanavalta, mutta nythän nämä nykyiset opettajatkin, niin nuoret opettajatkin, niin ne on samanlaisia kuin nuo oppilaatkin. Joo. Ja jotkut jos yrittävätkin olla, mutta ne ei uskalla sitten puhua yhtään mitään. Jos ne olisi niin vähän niin viisaampia, niin ei ne uskalla. Voi niitä aikoja, kun mentiin koulussakin, niin siellä opettaja veti vaikka turpiin. Minäkin kun välitunnilla olin jonossa ja mitähän minä virnuilin siellä, niin opettaja otti hanskat käsistään ja läpsäätti kummallakin poskelle oikein kunnolla, että niin kysyi, että mitä Alavi nauraa. Joo, Alavi lopetti nauraamisen heti. Kyllä, se on tämmöistä. Joo. Tämmöinen epistola tähän nyt sitten joo, loppuun. Mitä tässä on aikaa? 10.39.30, joo. Sitten tuota noin joo. Sitten ruvetaan syömään. Kuuden jälkeen keitin jo ison kattilallisen nakkikeitto. Joo. Kun pikkusen ukkonen jyrisi, niin minä ajattelin, että jos rupeaa salamoimaan, niin minä tuota pistän kuvaukset käyntiin, mutta ei siitä tullut sen viisaampata. Joo, ei. Sieltä se sipsuttelu on tuo kävelevä verkkotunnuskin. Se on käynyt kaupassa, jaksaa taas syö. Ja taitaa olla joku kukka toisessa kassissa. Voi hyvää tavaton sentään. Joo. Se on semmoista. Kyllä tulla mustia pilviä, mutta ei se nyt saa. Katsotaan sitten, jos huomenna vaikka satas. Joo, oh, oi voi. Joo, oh. Minuutti vielä. Niin sitten tämä kasataan. Joo. Saa nähdä, kuinka kauan se on tuolla nurmikolla tuo maski. Kun pääsin hakemaan sen, niin minä tuota pesisin sen ja tosiaan pistäisin kaikkina juhlapäivinä pistäisin sen naamaan.
Joo. Kyllä sulla on vielä ihan kahta, kun se poika teutaroitus olevinaan hirveästi päissä ja selitti, niin voi jumalauta. Saas hävetä poika. Joo, jokainenhan osaa juopunutta näytellä. Mutta niin juovuksessa kun rupeaa näyttelemään selveä, niin siinä onkin temppuja, miten se tehdään. Puhun kokemuksesta. Joo. Näkemiin.